Niin? En mä jaksa tätä hommaa, perkele. Mä ajattelin, että mä heitän sellaisen performanssin, että on liikkumatta koko päivä. Eihän sitä jaksa hullukaan. Olinko muuten äsken Vaavi Bonifacius toisen näköinen, saman näköinen kuin se siellä vahakabinetissa? Ei tullut kyllä minulle ensimmäisenä mieleen. No ei sen ole väliäkään, se oli niin mulkkumieheksi, että saa hakea. Jos ei ole muuta, niin mun täytyy tänään vielä kirjoittaa eräs vastine kirkko- ja kaupunkilehteen. Ja se menee painoon tänään, että olisi pikkusen kiire tässä. Ai jaha. Mitäs sä meinaat sinne raapustella sitten? No meidän seurakunnan osakeomistusta on aika tavalla arvosteltu. Ajattelin kirjoittaa puolustavan kannan sinne. Älä tommosta liirum laarumia. Vedät pääotsikoksi, että Kullistani lentää mälli valon nopeudella ja sitä tulee litrakaupalla. Ja sitten alaotsikoksi, sen kun nielee ei tarvi viikkoon syödä. Toimii varmasti. No tällähän mä meidän osakeomistuksen perustelin kyllä. No älä sitten sitä virrettä mene tekemään, kun siunaat jonkun mimosan. Että piirret sille silmien eteen vitun kuvan tällä lailla. Siinähän molemmat arvaa heti, että nyt se meni pieleen. Olen pari kertaa tehnyt sen virheen ja voin kertoa, että sanomista tulee. No niin. Hyvää jatkoa. Jos ei oma riitä, perkele. Just.